Mutta tänään sä oot saanut uuden identiteetin, joka on siis... Kielo Metsälä. No Kielo Metsälä, miltä tuntuu? Sulla on myös uuden identiteetin lisäksi erikoinen ruoka-annos siinä kädessäsi. Niin mitä siinä oikein on? Mitä sulle kerrottiin? Kerrottiin, että tässä on suppilovahveroita ja en tiedä mitä muuta. Mitä sanoo itse Street Kidsen eväksen Janne? Mitä sä nyt juuri Julialle tarjosit? Joo, mä annoin tässä 2 vaihtoehtoa, että joko kala- tai sienivaihtoehto. Eli hänellä on tuossa suppilovahveroita tuollaisessa spelttiwrapissa ja sieltä löytyy myös hapatettua juureksia ja palsternakkapyrettä. Miltä susta urheilijana tuntuu, että nyt kun tämä arvontatilaisuus on tullut tänne kauppakeskukseen, niin onko tämä hyvä juttu ja onko kiva, kun tähän on vähän yhdistetty jotain muutakin? Esimerkiksi, että säkin oot käynyt vetäseen aloitusnumerosta tonne, niin onko tämä niinku jees vai peukutatko vai et? No kyllä me peukutaan, musta on kiva kokeilla vähän tällaista erilaista. 14. How do you feel this? Is this okay? Oh, it's great. We had no idea that any of this was going to happen. So we just kind of got on a bus and they took us to a shopping center and it's incredible. It's more than we ever thought that any draw party would be. So it's great. What did you take? Fish? No mushrooms. Right, I have fish. Really good. Okay, hyvä. Hey, nice to meet you, Viljo Siili. Oh, you have a most wonderful name ever heard. It's perfect. Did you get the point of this new surprise for you that now you have your Finnish identity and Finnish like name? Oh, I like good. my new identity. Good. What's sir? I didn't get it yet. Ilmatar Jokela. No erittäin hyvät fiilikset, että mun mielestä tämä onnistui tosi hyvin ja tässä oli semmoista hyvää pöhinää niin kuin mä ajattelin ja semmoinen hyvä fiilis ja tekemisen meininki. Täällä oli vähän taidetta, täällä oli vähän street foodia ja täällä oli tuotu muunkinlaista esiintymistä ja taidetta, niin miten me onnistuttiin oikein? Oikein hienosti ja tämähän on niin kuin makeen näköinen taideteos, mikä tässä syntyy tästä arvontatilaisuudesta, eli niillä numeroilla, millä luistelijat lähtee sitten kilpailua suorittamaan, niin ne on nyt kaikki tuohon noin ikuistettu. Ja tähän siis lähtee hyvän tekeväisyys myyntiin sitten seuraavaksi, eli kerätään rahaa sillä. Mutta tämä myöskin, että tultiin tänne Selloon, niin tämähän on ihan makea juttu, että olla ihmisten seassa, tuoda tämä tapahtuma tietoisuuteen, tuoda se, että ihmiset tavallaan ovat mukana tässä tekemässä sitä. Plus, että tässä on stagein ympärillä niin on näitä kuntopyöriä, missä jengi pääsee polkemalla hankkimaan itsellensä liput tähän tapahtumaan, niin sekin on aika makea. Ja eikä mikä tahansa luku, vaan 2017, eli meidän Suomen juhlavuotta niin kuin pitää mielessä alkaa, tulee niin kuin päähän, että 2017 tapahtuu jotakin. Paitsi Suomen itsenäisyyden juhlavuosi, niin on tietty maailmanmestaruuskilpailut tässä taitoluistelussa. Aivan. I love this friendly atmosphere.